Moikka ja tervetuloa takaisin mun kanavalle pitkästä aikaa. Mä ajattelin palata tällaisen kesäisen boho-letti-kampaustutorialin parissa, joten jatka ihmeessä katsomista, jos se kiinnostaa. Eli ihan ekana jaetaan tuolta päälaelta osio tolle meidän mohikaaniletille. Eli tommosella piikkikamman avulla saa helposti jaettua suorat osiot. Sitten loppuosa, eli siis kaikki nuo alahiukset, kiinnitetään ponnarilla pois tieltä, niin työskentely on paljon kätevämpää. Jos on hius on ihan puhdas, niin kuin mulla tällä kertaa oli, niin tuohon pääliosaan kannattaa rakenteen tuomiseksi suihkuttaa vaikka vähän suolasuihketta tai jotain kuivasamppoota. Sitten tuosta pääliosasta jaetaan ihan alusta tommonen tasainen pieni osio. Joka kiinnitetään, no mulla on tommosia kirkkaita kumilenksuja, mutta jos sulla on vaikka tummatukka, niin noitahan myydään ihan värillisinäkin versioina. Mut siis ideana kiinnittää tommonen pieni kumilenksu tuohon etuosaan. Ja sitten kun se eka osio on kiinnitetty, niin me tehdään sama juttu seuraavalle osiolle. Eli sieltä jaetaan taas vähän pienempi, tai siis tommonen pieni pätkä osio hiuksia, ja ne kiinnitetään sekin tuollaisella kumilenksulla. Me ollaan tässä tekemässä tätä mohikaanisysteemiä siis läpivetoletin kautta tavalla. Eli sen idea tässä selkeytyykin ihan muutaman sekunnin päästä nytten. Eli tosiaan tässä on koko aika 2 osioa menossa, ylempi ja alempi. Me puolitetaan tää ylempi osio kahtia ja vedetään alempi osio sieltä välistä. Jonka jälkeen me sitten kiinnitetään noin 2 osioa tuosta ylemmästä sinne alapuolelle. Ja koska me nyt tehdään tällaista vähän jatkuvaa lettiä tänne päälaelle, niin me otetaan tuohon joukkoon kanssa tuolta sivuilta koko aika pikkasen noita lisähiuksia. Eli tosiaan sitten ne kaikki kiinnitetään tuonne alas. Ja nyt meillä siis on taas syntynyt 2 ponnaria, 2 osioa, ylempi ja alempi. Ja jälleen kerran me puolitetaan kahtia toi ylempi osio ja vedetään sieltä välistä alempi. Ja sitten kiinnitetään sinne alas toi jaettu osio sekä noi lisähiukset, mitä me poimitaan tuolta sivuilta. Ja tätä me jatketaan oikeastaan ihan loppuun asti. Noi lisähiukset tuosta sivuilta loppuu tuolla päälajen kohdalta, mutta toi koko idea jatkuu periaatteessa samanlaisena koko loppuletin ajan. Eli ylempi osio jaetaan kahtia. Alempi viedään sieltä välistä, se on helppo kiinnittää nyt pinnillä vaikka sivuun. Ja sitten ne 2 jaettua osioa kiinnitetään taas sinne alapuolelle. En tiedä, nämä selitykset on varmaan tosi epäselviä, mutta toivottavasti havainnollistavampi on tää video.
Ja sit päästään siihen mun mielestä kivoimpaan osuuteen, eli tähän lettien auki repimiseen. Eli ihan reilusti ei tarvitse pelätä, ruvetaan noit lettien lenksuja availemaan, eli repimään auki ulospäin. Ja tätä saa tehdä ihan niin ronskilla kädellä kuin haluu. Tuosta päällilaista tulee just mohikaanimaisempi ja muhkeampi, mitä enemmän niitä aukoa. Ja sitä jatketaan ihan tonne loppuun asti. Jos sulla on paksu tukka, tästä tulee tosi upea, tosi muhkea, mutta onnistuu se tämmöiseen ohueenkin lirulettiin ihan kivasti. Tän vois periaatteessa jättää näin tän kampauksen. Se näyttäisi itse asiassa tosi kivalta, mutta mä nyt jostain syystä sain idean tässä videolla vähän jatkaa tätä. Eli mä otan tuolta sivuilta tommoset pienet osiot. Ja sitten mä jatkan tätä hetkisen matkaa periaatteessa ranskalaisen letin tavoin. Eli mulla on noin 2 sivuosioa lisähiusta. Ja sit mä otan tuon mohikaaniosion ja pikkasen lisää hiusta myös sen alapuolelta. Ja ne tonne keskelle takaraivoa 3 osioon. Eli ihan niin kuin tavallisen letin tapaan 3 osioon. Ja sit mä käytän noit mun sivut nappaamia osioita ihan ranskalaisen letin tavoin. Eli mä alan letittää ihan ranskalaista lettiä tonne niin kuin takaraivolle. Ottaen tuolta kasvojen sivuilta just muutamia osioita siihen lettiin mukaan. Jälleen kerran varmaan kuva selventää paremmin kuin nämä mun selitykset. Tota pohjaa olisi ehkä kannattanut vähän tuperata enemmän. Nyt se on tosi liukas, mä en tehnyt sille mitään. Mulla on ihan vastapesty puhdas hius, joten sitä olisi kannattanut ehkä vähän tuperata, tuomaan vähän lisää rakennetta ja pöyhöyttä tuohon hiukseen, mutta toimi se ihan kivasti näinkin. Sitten kun mä oon muutaman osion ottanut noita lisähiuksia, niin sit mä jatkan ton lopun ihan vaan tavallisen perusletin tapaan ja kiinnitän senkin kirkkaalla tollasella pienellä kumilenksulla. Ja tosiaan ei kannata välittää tästä mun resting bitch faceista. Se on vaikeeta tällä kun keskittyy, niin yrittää olla jotenkin tosi kuvauksellinen. Ja siinä meillä olisi itse asiassa valmis kampaus. Tää on tosi simppeli loppujen lopuksi. Hieman tässä sorminäppäryyttä tarvii ja jaksamista, mutta tosi hauska ja uudenlainen idea kesäkampaukseksi. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jätä ihmeessä kommenttia. Nähdään taas ensi videolla. Moikka!